just sen vaipan, mutta jättää ihon ihan vielä sitten rikkomatta, niin se on kätevä tapa. Mä itse vaan usein sillä just Pistorasia. Pistorasian lähellä teen sitä mielelläni, että jos se vauva niin kuin rupeaa siinä rimpuilemaan niin kuin usein tekee. Niin ne vauvan sormet on aika pienet, ne kun ihan nopeasti syjättää siihen, niin se rauhoittaa sen mukavasti. Se on siinä hyvinkin puoli minuuttia ihan paikallaan sen jälkeen. Saa se vaipa sillä tosi näppärästi vaihdettua. Seksi. Ja seksillekin jää siinä varmasti aikaa. Jos se nyt sitten on mielessä siinä kohtaa. Kun sitä kakkaa joka puolella. Teknologiayrittäjyyspäivä. Teknologiayrittäjyyspäivillä viimeksi kun lähdin kokeilemaan vaipanvaihtoa, niin sehän herätti paljon keskustelua ja se innosti uusia teknologia-alan yrittäjiä kovasti. He olivat sitä mieltä, että tähän täytyy kehittää nyt jonkinlainen uusi laite. Ja elefantti sitten inspiroi heitä sellaiseen kärsäimuriin, jolla sitten niin kuin sen pesun sijaan, jos sitä vettä ei ole lähellä, niin imuroidaan vaan se uloste sieltä sitten vaipan takapuolelta. Siinä on semmoinen niin kuin vesisuihku tulee sitten samalla, niin kuin norsun kärsästä, tiedätte, kun se ruuttaa vettä ja se imee samalla kärsällä, niin se on semmoinen vähän kuin hammaslääkärin pumppu, että se takapuoli puhtaa se tosta noin otetaan joka puolelta. Se on tosi nopea pesu ja se voi tehdä missä vaan, kun siinä on se imuri, niin se kuivaakin sitten jäljet samalla. Kossuvissy. Kossuvissy on niin kuin ansaittu jokaisen vaipanvaihdon jälkeen. Se sellainen urakka vaan on. Ja se ei ole minusta väärin tuoreelta vanhemmalta niin kuin itseään vähän palkita tällaisilla asioilla. Kärpäslätkä. Ja kärpäslätkä on sitten toinen, mikä on hyvä.